Aloitteellisen yrityksen kannattaa kyllä ehdottomasti olla itsevarma. Se on, se, on niin kuin se, mikä meillä Suomessa, jos seuraa just esimerkiksi aalto tekemistä, mitä Aalto-Venture Garagessa tapahtuu ja, ja, ja muissa vastaavissa paikoissa, niin onneksi on päästy nyt sellaiseen tekemiseen kiinni, että löytyy yhä ihmisiä, suoraan sanottuna kiitos myöskin ulkomalta Suomeen tulevien ihmisten. Että ö, mietitään, että mitä halutaan olla ja sitten eletään sitä ikään kuin, että me olemme nyt tällaisia ja me, meillä on tämä globaali firma nyt kasvamassa. Tämähän on globaali firma, olen juuri aloittanut, mutta tämä on globaali firma meidän mielissämme ja nyt teidänkin mielissämme, että me emme ole vaan ehtineet siihen. Niin, niin tämä on oikeastaan ehkä se ihan kaikkein tärkein asia.